löytää Fosterin Foster Palmille, Palmi naulaa! Tervetuloa takaisin Korisliigaan, Topias Palmi. Palmi. Vastaa McLean. Haastaa, roikkuu ja onni. Foster, McLean ottaa karmean riskin, jättää Palmi vapaaksi ja se maailma tarjoaa näennäisesti Peltokangas. Palmi haastaa Nikulaa! Jättää pallon Palmille, Palmi kääntää kulmaan, pääsee loppuun asti veivaamaan. Keith, Palmi. Kyllä vaan! Snowlaa jälleen, eroa 8, Palmi loppuun asti! Sanotaan näin, että oman vastuunottoon ajoittain tuntuu ei ihan sitä kuin Korille. Hyvät kädet Sebastian Lindbergillä, mutta Palmi! Lindberg vastaan Palmi. Oho, mikä riski, Lindberg ottaa se vaan Palmille, kaista Korille. Loppuun asti! Topias Palmi, 30 pistettä!